Me puhutaan sukupuolikiintiöistä. Tiedätte sen, että pörssiyritysten hallituksiin nyt ministeritkin on vaatinut jonkin sorttisia kiintiöitä. Mutta on muutamia asioita, joissa miehet pitää todella ykkössijaa. Siis väkivaltarikokset, niistä on niin melkein kaikki on miesten tekemiä, yli 90%. Lapsin sekaantuminen, semmoinen ikävä asia. Varmasti eläintensuojelurikokset. Miehet on vaan pahempia. Mutta meiltä löytyy yksi ihminen, joka tasoittaa näitä kiintiöitä onneksi. Siis yksi ihminen, nimittäin Anneli Auer. Annetaan hänelle pienet aplodit. Onko tämä mautonta? Ei sille. Ei aplodeerata. Ei aplodeerata. Mutta siis Anneli Auerihan alun perin epäiltiin murhasta. Oikein häntä epäiltiin siis maailman ehkä järkyttämistä kauheammasta asiasta, eli lapsiin sekaantumisesta ja tämän kuvamateriaalin levittämisestä ja hallussapidosta, mikä on vastenmielistä. Eläinsuojelurikoksista, mikä ei ollenkaan niin vastenmielistä, jotenkin undulaattien rääkkääminen. Ja nyt tuli tänään uutinen, että tämäkään ei riittänyt. Nimittäin Anneli Aueria epäillään myös syyttäjän mukaan saatanan palvonnasta. Tämä pitää täysin paikkansa. Siis tilannehan on itse asiassa se, että hänen epäiltiin tappaneen miehensä vuonna 2006. No sitten syytteestä on vapautettu, mutta nyt on löydetty molemmista olkapäistä viitteitä saatanan palvonnasta. Siis tämä on hienoa. Käsittääkseni ainoa rikos, se pahin rikos, mitä Anneli Auer ei vielä ole tehnyt, on se, että hän ei ole määrännyt ja vastannut MM-kisalippujen hinnoittelusta. Vai onko? Mutta veikö Anneli Auer silti jääkiekon maksukanaville? Mä uskon, että Anneli Auer ainakin vähintäänkin vei Antero Mertarannan pois noista Yleltä. Tiesitkö, että Anneli Auer on myös nainen, joka toi soittolistat radioon? Toiko? Toi. Oliko Anneli Auer vastuussa myös Ilkka Kanervan syntymäpäivien rahoituksesta? Kyllä. Okei. Okay. No pääasia, että Anneli Auer ei kuitenkaan Nalle Wahlroos. Et jotain pahaa niin kuin hän on kuitenkin jättänyt tekemättä.